jäljitys, niin se on semmoista liikkoa. Niin, että jos jäljitystä on ylimmässä, niin se on hyvä, että malli pysyy paikalla, niin se, se on suuri etu. Että mä tein niitä lapsimuotokuvia ja se oli haastava. Mä tein vastaavalla tavalla, että pyrin tekemään suoraa havainnosta, niin lapsen isä piti tuokiljaa tuossa mun pään päällä ja 3-vuotias pyöritteli päätä. Ja mä tein sitten sitä perheestä kuvat ja nyt se vanhimmainen on joku iso firma Pomo. Pitäisi tehdä uusi versio siitä. Mutta se, että tuota, mä muistan, että mä sitten sanoin siinä kesken työskentelyyn, että tää on mun elämäni vaikein. No, mutta tänne varjoalue, se on siinä. Tehdään märkää märälle. Ensin tehdään vaaleita sieltä lopussa tummat. Että tuota, keltaista pystyy vielä siniseksi vaihtamaan, mutta sinistä ei ikinä keltaiseksi. On kosteet väliin, niin ensin tehdään vaaleita sieltä sitten tummat. Valo ja lämpö. Eli jos tämä olisi mahdollisimman kuumassa ja lämpimässä paikassa, niin silloin se kuivaa nopeasti. Jotkut tekee sen virheen, että laittaa väärinpäin työn, kun se on valoissa. Se ei saa valoa. Se valo nopeuttaa sitä kuumaa. Sitten tuolla oli Intiassa, ei millään. Kosteus, ilman suhteellinen kosteus. Ja Espanjassa sitten, kun mä oon palannut rannikolla tai sisämaassa, niin siellä on iso ero. Se oleellisimmat asiat on siellä. Tämä menee koko ajan nyt semmoisen vähän makeampaan. Okay. Mä haluankin, kun tuota, ei se haittaa, jos on tuollainen karu jätkä, niin kuin tuo... Mikä rei? Petsi, joo. Niin. Siinä on hyvin erilaisia malleja. Joo, mun pakko olla vesi. Jolla Intiassa ne oikein kysyivät, että saako pestä semmoista vettä. Mahtavaa. Itsellä kun kaikki tuo oppilaat on motivoitunut ja muuta, se on mukavaa hommaa. Joo. Että kuvataide ei ole semmoinen ala, mihin ihmisiä pakotetaan. Ja vanhemmat ei pakoteta rupia taiteen. Aivan. Kun musiikissa on jo sitten. Se tosiaan, että niin mun mielestä tämä niin luovuus on sitä, että käännetään aina asiat ylös. Niin, ja pitäähän sitä niin tuota, kokeilla, koputella rajoja. Kyllä. Tavallaan se, se on se idea. Tuo oli Miettusen Sauli tehnyt kirja itsestä, niin sen nimi oli ollut... Mikäs riittää? Epäonnistumisen mahdollisuus.